No niin, kinkun tuoksut tuoksuilee siellä. Joo, siellä ollaan jo lähdössä aattoillan matkalle. Joo. Mä huomasin äsken, kun saatit valokuvaa tästä, että sehän on poro katsoo kolikkoa, jolla on tonttu lakki päässä. No joo, kyllä näin. Mikäs siellä alta paljastuu? Siellä oli tää vähän tonttu. Pelottavan näköinen ilkikurinen tonttu. No mikä ole ilkikurinen, no nätisti hymyinen. Onko se nätisti hymyinen? No joo. Joo. Ja tilannemme joo, siinä on keskellä. Ja me ollaan taas vähän säästelty teille. Täällä oli siis tämä tilanne tällainen, että siellä oli aika montaakin vielä tulossa. Joo. Ja nyt nähdään sitten, tuleeko mitään. Jep. Onpa vähän jäntikä. 6. Ei ole hyvä. Se ei ole hyvä, joo. Älä tule paha kuusi. No niin. Älä tule paha pukki tai nuotti tai lusia. Mm. Siellä on tarkistusnumero. Jatkuu. Nonni. Eli noi kaikki hyvät jäi tulematta. Niin jäi. No onneksi on tämä kakkospeli tässä sitten niin, vielä. Tätähän me nyt ollaan säästellyt tähän jouluaattoon asti, että kyllä. 3 sydäntä pitäisi saada. Joo. Niin tota. Siinä on tupani. Siinä on joku ääni. Numeroita. Siellä tuli monta. 3 8 tuli sieltä jo. Niin. Tuli. Niistä ei vaan hyödytä. Siis mitä siinä piti tulla? 3 sydäntä. 3 sydäntä. No eihän täältä tänään voi tulla. Nyt tuli vasta eka sydän. Ja kirja. Kuule, ei tullut tästäkään mitään. Mitäs me jäätiin nyt vajaaksi? Oliko niin, että nyt oli tyhjää täynnä koko arki. Laiha joulu tuli. Ei voi mitään. Nyt me lähdetään tästä aamupuurolle. Haluttiin heti ensimmäiseksi, kun herättiin. Tätä. Ja lumiukko. Niin. Aamupuuroa ja lumiukkoa. No niin. Ja joulurahajulistusta tietysti. Tietysti se pitää tuijottaa aina. Joo. Okei. Hyvää joulua. Hyvää joulua.